Showman, Playboy, eli itse allekirjoittanut, hyvää iltaa kaikille. Mulla on liikapyykkipussi mukana, mä oon tulossa hallilta. Kello on noin 10-11 tällä hetkellä illalla, koska tämä on iltarutiini. Tervetuloa kaikille messiin. Tää on tämmönen mun perinteinen arki-ilta, tai aika normaali arki-ilta, kun mä oon tulossa hallilta himaa ja käynyt vähän urheilemassa. Tai ei mitään muuta kuin mennään meitsin kämppään ja katsotaan, että mitä Jaki oikein iltasin duuna. Ja ei muuta kuin ineksi. Heti kun mä oon päässyt sisään mun eteeseen, mä kävelen mun Dayspa-tiloihin, eli missä meitsillä on sauna ja suihku ja systeemit, kyllä te tiedätte millainen kämppä meitsillä on. Ja koska mulla on tää liikapyykkipussi mukana, niin mun pitää tulla tää tänne tyhjentämään. Tässä on meitsin pyykkikori, sain tän meitsin mutsilta, kun muutin omaa kämppää. Sitten tyhjennetään vaan, eli tiedät löytyy vähän jokerisukkaa. Itse löytyy jokeri paitaa, kuten huomaatte, tai en tiedä huomaatte sitä, mutta se on tosi hikinen. Mä oon hikoillut tänään tosi paljon, koska jäillä hikoilla aina. Sitten bokserit, mitkä on kanssa hikoiltu puhki. Sitten mulla löytyy pyyhe. Mä laittasin tän kuivumaan, mutta mä lainasin tänään meidän joukkueelaiselle pyyhettä. Niin sen takia se pitää laittaa pesuun, koska sillä on kuitenkin joku hippakuppa, mikä tarttuu meitsiin. Sitten toinen jokerisukka. Pyykit tyhjennetty, sitten lähdetään keittiöön. No sit kun meitsi tulee keittiöön, niin mulla tapahtuu aina tää sama ääni. Bam! Mä avaan jääkiekon, kun siis avaan jääkaapin ja alan katsomaan, että mitäs täältä oikein löytyy, että mitä mä syön, koska mun isommat ruokahalut on, kuten varmaan monella muullakin ihmisellä aina niinku illalla, mikä on aika huono asia sen takia, koska jos sä syöt illalla paljon, niin ne menee suoraan kylkiin, mutta mä teen sen kyllä aina, mä en ole vieläkään oikein oppinut sitä pois, mutta onneksi mä sentään syön ees niinku tavallista ja oikeeta ruokaa, eikä mitään niinku pizzaa tai muuta skeidaa. No tässä tapauksessa, kun mä tänne jääkaappiin katon, niin täältähän löytyy, bissejä ja kaikkea muuta, mikä nyt ei ehkä ole tälleen niinku arki-iltana mitenkään hyvää heittää niin sanotusti, niin täällä olisi vähän niin sanotusti kanaa, mutta me ei oteta kanaa, vaan me otetaan aika perinteisen, nyt mennään, helpolla mennään, J-liha. Joten ei muuta kuin aletaan iltakokkaukseen pariin. Sitten mun tulee tämmönen pieni välihetki tässä, että mä venaan, että vesi kuumenee tossa ja tohon mä saan kohta jauhelihat. Niin meitsi käy kahvin keittimen kimppuun tähän aikaan illasta ja laitan tohon kahvit. Sitten on kaikki valmista, siellä on vedet, siellä on purut, kahvinkeitto on valmiina. Tosta se lähtis päälle, mut ei me sitä oikeesti nyt laiteta päälle. Vaan se napsautetaan päälle vasta aamulla, koska mä oon alkanut tekemään nykyään tämmöstä, että mä lataan kahvit valmiiksi aamuun varten. Mä en tiedä miksi, mut ainakin mun omasta mielestäni toi kuulostaa jotenkin niinku ihan sika semmoselta niinku mummomaiset laittaa kahvit valmiiksi aamuun varten. Mut mä laitan sen ihan siis oikeesti niinku ihan hyvistä syistä päälle, tai ainakin omasta mielestäni ainakin ihan hyvistä syistä. Koska yleensä kun mulla soi aamuisin vaikka kello, no mitä mulla tällä viikolla soinut, vaikka niinku 7 aikaa soinut kello. Kun sä heräät 7, sun sä oot nukkunut semmosen 6-7 tuntia, mitä sä nukut 8 tuntia, niin sua väsyttää tosi paljon, tai ainakin mua väsyttää. Mä oon aina ollut huono aamuihminen ja mä oon sängyssä silleen, että ai vitsi piti eilen vielä, että sä kattoo se yksi jakso sitä sarjaa, miksi vitsi mua väsyttää, mä en jaksa nousta keittää kahvia ja lyömään, ja niinku ei jaksa lyödä sitä aamua käyntiin. Mut kun sä oot siinä sängyssä, sä tiedät silleen, että ai että, mun ei tarvi mitään mut kokeilla napsauttaa tälleen niinku se nappula siitä sivulle ja kahvit on tulossa, niin se antaa ihan sika paljon motivaatiota nousta siitä sängystä tasan 7, kun se kello soi, eikä 15 yli. Ja tässä kohtaa, kun mulla on vieläkin vähän tämmöstä niin sanottua luppuaikaa, niin mä ajattelin, että mä halusin vaihtaa vaatteet, tai mä aina yleensä tähän aikaan illasta vaihan ne vaatteet ihan sen takia, että mä oon tullut tämmöisissä verkkareissa ja hupparissa, koska näillä mä oon ollut hallilla, nyt on syksy, niin ulkona ei voi olla sortseilla, ja mä tykkään olla himassa kaikista eniten sortseilla, eli niinku mahdollisimman rennossa ja chillissä asusteessa. No sittenhän mä tuun mun makuuhuoneeseen, alan riisuutumaan kuumasti, elikkä otetaan eka huppari pois, täällä on teepaita alla, se riittää mulle, sitä ei tarvi vaihtaa, mut sitten housut pitää ainakin vaihtaa ihan sen takia, koska verkkarit on liian fyysiset, kuten sanoin. Ja sit mä laitan jotkut tämmöset sortsit jalkaan, kuten nämä, eli nää on tämmöset oikein kunnon kesäreeni, leikatut kollarit, niin nää meitsi laittaa jalkaa ja sen jälkeen olo on mitä mukavin. Mut kyllä mä piipun halusin jättää pään, koska mä kuvaan videoa ja mun hiukset on niin huonosti vittu. No ei oo oikeesti, mä etin kyllä ihan sen takia pään, että kyllä mä paljon pidän pipoa himassa yksin sisällä. En mä tiedä minkä takia, mutta jotenkin se on ihan rennon tuntuna. Ja näin homma etenee. Jääkiekko on ihan palauttava pikku iltapala tulossa.
Mut muistakaa se, että en mä ottaa vajaata kiloa tossa oikeesti niinku ite vetämässä. Et kyllä tosta 800 grammasta niin varmaan se 200 grammaa päätyy meikäläisen vatsaan tälleen niinku yötä vasta. Ja sieltä alkaa ruoka valmiina, joten ei muuta kuin laitetaan lautaselle ja aletaan syömään. Sitä alkaa olla kaikki valmiin siihen illan viimeiseen hetkeen. Eli mä oon sohvalla, ruoka venaa edessä ja mä alan miettiä, että mitä mä katon telkkarista. Tai siis niinku telkkarista mä sen katon, mutta yleensä mä katon tietsä jostain niinku Viaplaysta tai Ruudusta, on se joku sarja. Tai mä harvemmin katon arkiiltana elokuvia, koska kellokin alkaa nyt olla jo niinku sitä 11, niin ei tietysti hirveästi tiedä, että se enää viittää aika katsoa mitä 2,5 tunnin leffaa, koska pitää käydä jo just nukkumaan. Mutta yleensä mä katon aina sen jonkun 20 minuuttia tai 1,5 tuntia kestävän pätkän jotain sarja. Nyt on syöty, tuo pyörii taustalla tällä hetkellä joku sarja, mihin mä en oikeastaan jaksanut edes hirveästi keskittyä. Nyt alkaa olla aina se hetki päivästä, kun alkaa olla silleen niinku pikkasen tavallaan loppu. Kello alkaa olla lähentelee jo kohta 1:30 yötä. Jäät on takana, kaikki päivän duunit ja askareet on takana. Jos on vielä ollut Helsingissä, ollut joku kuvauspäivä siellä ja ajanut sinne edes takaisin, niin se puuduttaa vielä enemmän. Riippuu totta kai se, että paljon aikaisempana yönä nukkunut, että miten loppusta tähän aikaan yleensä on. Ja nyt on magnesiumit vedetty tosta ruuan kylkeen ja alkaa olla pikkuhiljaa se hetki, että vois vaikka alkaa käymään nukkumaan. Mutta en mä heti malta ikin käydä nukkuun, niin sit yleensä mä aina näpräilen puhelinta, illan viimeiset snapsatit, käyn kaikki somet läpi, laittelen viestiä friendien kanssa WhatsAppissa ja ihan tämmöstä niinku tosi perinteistä meininkiä meitsi duunaa sohvalla iltaisin. Aika rauhallinen yleensä on aina tässä vaiheessa iltaa, että tässä vaiheessa iltaa meitsillä alkaa se paristo loppumaan, kuten aikaisemmin sanoin, niin tässä ei niinku enää hirveästi enää ole semmoista perinteistä jaken kohkaamista tai semmoista vaahtoamista enää, että nyt aletaan olla aika niin sanotusti sipissä, jos näin voidaan sanoa. Aletaan ottaa sukkia pois ja käymään nukkumaan ja moni varmaan ihmettelee, että minkä takia tuossa on läppäri lattialta ja mä veikkaan, että moni ei ihmettele, vaan kaikki tietää, että mitä mä sen kanssa teen tässä iltasi ennen mä käyn nukkumaan. Ei, en oo tekemässä sitä, vaan itse asiassa siitä soi mun herätyskello. Mut uskokaa tai älkää, tosta läppäristä soiva herätyskello ei mun ainut, koska mulla soi yhteensä 3 herätyskelloa aamulla. Ensimmäinen on siis tosta läppäristä. Toinen on meitsin puhelimesta ja kolmas on mun legendaarinen vanha digitaalinen kello. Kelatkaa 3 herätystä. Paljon se vaatii, että saa tämmösen jäbän ylös sängystä. Ei vaan jos rehellisiä ollaan, niin kyllä mulle varmaan yksikin herätyskello riittäis, mutta mulla saa sen takia 3 herätyskelloa, että mä varmistan sen, että mä oikeesti herään, koska mä en ikin luota siihen, jos mulla soi vaan 1 kello tai 2 kelloa. Mä haluan laittaa noin kaikki mahdolliset herätykset sen takia, koska sit kun mä oikeesti nukun pommiin, sen takia, että mulla on vain 1 kello soimassa, niin mua arvostettaisi niin paljon että miksi mä oon laittanut 3 soimaan. Jotenkin mä aina haluan vaan pitää huolen siitä, että mä herään aamulla. Varsinkin silloin, jos on jotain tosi niinku tärkeät menoa, tavallaan, että joku niinku aamulla niinku venaa mua. Niin tavallaan silloin mä oikeesti, tavallaan, että mä oon jokin kuvauksiin, missä on muitakin ihmisiä, niin silloin mä ainakin haluan totta kai herätä. Mut jos nyt nukkuu vaikka 1,5 tuntia siitä omasta aikataulusta pommiin, mitä ottais himastyyli alkamastaan kotitoimistossa duunaamaan, niin se nyt ei ihan niin vakavaa kuitenkaan ole. Mut tämmönen on meitsin ilta rutiini. Nyt mä annan tosissaan käymään nukkumaan ja kello onkin nyt 12 tai jo melkein 12:30, että kyllä tää aina saattaa tälleen ehkä vähän jollain tavalla venähtää. Kyllä mä yleensä käyn nukkuu aina siinä 12:30 aikaa ja tosissaan jäältä tuli himaa siinä 10-11 aikaa että tämmönen on mun iltarutiini, aika simppeli ja normaali ja käykää ihmeessä tsekkaa tosta alhaalta, siinä on linkki, siellä on linkki mun aamurutiinivideo, niin näette vähän, että mitä mä niinku aamulla teen. Nyt mulla on varmaan jäljellä joku helvetin keskipäivän rutiini tai joku, mikä mun pitää tehdä. En mä tiedä, näitä on hauska duunaa, mutta mä nähdään seuraavassa videossa. Showman Playboy kiittää tätä kaikkia jälleen kerran. Moi moi ja hyvää yötä.